Suuria tunteita. Veikkaamalla. Instabank. Raha-asioiden ketterä säästö- ja luottopankki. Instabank.fi. Se on liiga-ilta, hyvät katsojat. Tänään pelattiin 6 ottelun kierros. Panosta riitti muutamalla paikkakunnalla oikeastaan jopa maksimaalisesti. Ja kun illan kovinta juttua etsitään, niin joku saattaisi sanoa, että se löytyy Kouvolan suunnalta, kun Kärpät kävi siellä pelaamassa, mutta eipä löytynytkään. Tomas Zaborski ja Tappara, 10 000 maalia liigassa. Se on meidän mielestä illan kovin juttu. Kun historiaa katsotaan, vain yksi jengi siihen on pystynyt, että se on nyt Tappara. 10 002 vai peräti 3 on tämä lukema. Puhutaan siitä hiukan myöhemmin lisää. Aloitetaan illan kierroksen perkkaaminen Hämeenlinnasta. HPK vastaan JYP. JYPillä jättimäiset panokset. Tämä ottelun ensimmäinen maali nähtiin peliaikaan 8.11, kun Valtteri Puustinen ampuu irtokiekon sisään Teemu Turuselle ja Niklas Freemanille tähän maaliin. Syöttöpisteet videotarkistuksen jälkeen HPK johti ensimmäisen erän jälkeen 1-0. Seuraavaa maalia saatiinkin odotella sitten kolmanteen erään ja siitä maalista vastaa JYP. Anton Strokan kauden ensimmäinen ja liigauran toinen maali 43-38. Syöttäjät Jonkman ja Jake Newton. Tilanne 1-1. Ja hetkeä myöhemmin JYP siirtyi ottelussa ehkä hieman yllättäen 2-1 johtoon. Se oli ollut alakynnessä aika pitkälti tähän saakka, kunnes Ossi Ikonen vinguttaa Jarkko Immosen ja Jerry Turkulaisen syötöistä verkkoa. 51-06 ja JYP johti ottelua 2-1. HPK ei kuitenkaan luovuttanut. Se pääsee ottelun lopussa pelaamaan ylivoimaa 6-4 vastaan. Nikkila ampuu ja Robert Leinon jalasta kiekko kimpuaa maaliin. Toinen syöttöpiste Jesper Lindgrenille. Näin ottelu jatkoajalle lukemissa 2-2. Jatkoaikaa ehdittiin pelata minuuttia 48 sekuntia, kun ottelu saatiin päätöksensä. Ja ottelun päättää Ossi Louhivaara kauden 8. maalillaan. Komea rannelaukaus painuu ohi Antti Karjalaisen, Juha-Pekka Hytönen ja Ossi Ikonen tämän maalin syöttäjinä. JYP voittaa Hämeenlinnassa jatkoajalla 3-2. Onneksi olkoon komea ratkaisumaali ja tosi tasainen ottelu. Veikkaisin, että tällainen voitto vieraskentällä nostaa Kopissa fiilistä. No oli kyllä hyvä fiilis tuossa Kopissa. Oli meiltä nousujohteinen peli. Ekas erässä ei ihan päästy siihen, mihin oli tarkoitus, mutta kuitenkin saatiin siinä taisteltua. Ja tokas erässä ehkä vähän otettiin tyhmiä jäähyikin siihen, mutta mun mielestä se oli jo tasaväkinen erää. Kolmannes nostettiin hyvin ja saatiin kyllä hyvä ansaittu johto siihen. Mutta kaveri teki loppuun vähän ikävän siinä tasoituksen, mutta silti ei lannistuttu, vaan kairattiin vielä tuo jatkoaika tuosta hyvä. Että hyvä iso voitto kyllä. Joo, tänään HPK oli aika pitkään niskan päällä, näytti siltä, että he tuota peliä vie. Mutta niin kuin sanoit, kolmannessa erässä pystyitte nostamaan tasoa. Jonkinasteinen sitkeys tuohon teidän peliin vähintään on löytynyt. Se oli nimenomaan mun mielestä työvoitto tänään. No oli joo. Ja vaikka siellä tuntui, että HPK välillä niin kuin myllytti, mutta kuitenkin mun mielestä jäi aika paljon sinne kulmiin. Että meillä oli aika kuitenkin tiivis se puolustusalueen peli, että oltiin nöyriä siinä eikä lähdetty höntyilemään. Vaan että maltettiin sitten, kun oltiin vähän omissa pyörittiin, niin antoi vaan pyöriä se kulmissa. Se tärkein alue taisteltiin sitten tyhjäksi. Että mun mielestä oli silleen kuitenkin ihan hyvä, vaikka tuntui välillä, että kaveri laittoi siinä tokassakin pyöritys päälle. Mutta mun mielestä siinä oli ihan hyvä semmoinen taisuus. Eka se tässä sai joku sen pahan paikan ja sitten Vode otti hyvät kopit siihen. Että mun mielestä oli kyllä tosi työvoitto tänään. Kevään pelit, tosi pelit lähenee. Te olette siellä 10 ja monen mielestä se ihan koko potentiaali teidän joukkueesta. Kerro, kuinka paljon parempaan, kun mietitään kevään matseja, teillä sun mielestä on potentiaali? No kyllä, meillä on tosi vielä paljon enemmän potentiaalia, että sitä aina silloin tällöin näkyy, mutta mun mielestä se on mennyt paljon parempaan suuntaan nyt, ja nyt tuolla on semmoinen usko tuossa porukassa ja maltti, että ei tavallaan ne pelit, vaikka tuossakin oli tuo eka erä vähän ei niin hyvin päästy, ja eilen oli kotipeli KK:ta vastaan kanssa sama, että ekas erä se ei oikein lähti, mutta silti niin saadaan kaivettu sieltä vielä lisää, ja mun mielestä ollaan kyllä nostettu selvästi tasoa, ja se on ihan oikea suunta tälle, että parempi pelaa nyt paremmin sitten keväällä kuin sitten syksy.
Jypin ja HPK on kaikki keskinäiset 4 runkosarjan kohtaamista on nyt pelattu ja jokainen noista 4 ottelusta päättyi maalin voittoon jommalle kummalle joukkueelle. Viimeisen voiton näistä kohtaamisista otti siis tällä rinkelimellä tänään Jyp, joka äärimmäisen hyvällä työmoraalilla väänsi sitkeästi tästä lopulta jatkoaika voiton ja 2 tärkeää pistettä. Tuolla takana kopissa poppi soi ja hymy on tällä hetkellä aika leveä. Jyp on 10. sarjassa, mutta monen mielestä tuossa ryhmässä on aika paljonkin parempaan vielä potentiaalia ja se saattaa olla se todellinen musta hevonen, kun ne kevään tosipelit kohtaavat ovella. Ainakin sitkeys jyväskyläläisten peliin on löytynyt viimeisestä 9 ottelusta 7 voittoa. Oskari Saaren maalailuista saadaan hyvä aasinsilta, Sean, sulle ensimmäisenä. Onko sitä piilopotentiaalia Jypissä ja kuinka paljon? On, ehdottomasti. Mun mielestä sitten ei ole kysymystäkään. Okei. Ei, mitä Oskari sanoi, oliko just 7 voittoa viimeiset 10 niin. Siis joo, sieltä tulee kova jengi kyllä playoffeihin. Eli ei ole potentiaalia piilossa, vaan ihan ei, nähtävillä. Ei, mun mielestä se on nähtävillä, ei mikään salaisuus. Mutta entä sitten Arska se 1 piste, joka jäi tänään puuttumaan? Se olisi kyllä kelvannut kivasti tuohon vielä vähän luomaan lisämarginaalia, vaikka aika safetyssä rupeavat olemaan. No olisi varmasti joo, mutta kyllä toi on omissa käsissä, mutta olisi myös ollut varmasti erittäin tärkeä piste HPK:lle, että kyllä selvästi siellä pettyneitä kavereita oli taas tuo HPK-leirissä, että kumminkin taisteleva 6 joukkoon menosta, missä hyvä vauhti on tällä hetkellä päällä, mutta myös se playoffeihin kotietu, niin 4 joukkoon pääsy, niin sekin on vielä tuossa haarukassa HPK:lla omista otteista kiinni, niin nyt ollaan peli enemmän pelattu Lukkoon ja Lukkoon vaan pisteen perässä. Toi oli hyvä kääntö, Arska, koska tilannehan on se, että meillä sinne 10. kerrokseen sinne tai 10-11 kohdalle koko ajan se fokus kääntyy, mutta siellä on HPK:lla äärimmäisen raju taistelu. Toi pitää myös tarkkailla loppuun saakka. On ja siinä pelikanssa, jos tänään Jukureista ottaa voiton, niin menee jopa kerhon ohitte. Että kyllä siellä on ihan verinen taistelu ja ei pelkästään se 6 joukkoa, vaan myös se kotiedusta varmasti siellä halutaan pitää kynsihampaan kiinni. Yksi joukkue, jolle tämä ilta oli todella, todella tärkeä. Se on Kalpa, joutuivat tiukkaan testiin Turussa Tepsiä vastaan. Turussa nähtiin ottelu, jossa Kalpa oli jälleen avauserässä. Erittäin hyvä, energinen, loi maalipaikkoja, mutta se on ihan lohto, kun Taapo Kakko viimeistelee upealla tavalla. 1-0 kautensa maalin numero 17 Oula Palveen esityöstä ja sitten pistää Kakko istumaan. Ensin Kalpa hyökkääjä Hyvärisen ja perään maalivahti Kodlan ja lukemat 1-0 turkulaisyleisö haltioissaan ensimmäisen kerran tämän lauantai-illan aikana, kun Kakko nostaa kädet kohti kattoa. Ja toisessa erässä Tepsin illan ensimmäinen ylivoima. Palve poikittain 4 läpi Kakolle. Sitten Heikkinen laukoo ja reboundista Kakko pistää irtopalan pussiin. 2-0 ja Kakon maali numero 18. Kakko on näin ollen enää 3 maalin päässä liigahistorian ennätyksestä U18 pelaajien osalta. Barkovin 21 maalia tähtäimessä. Tironen illan hahmoja 0 peli 28 torjunnalla. Tänään TPS:ltä kaapoi ihan vakuuttava paluu raiteille ton Oulun reissun jälkeen. Kuinka tyytyväinen voit joukkueen esitykseen olla? No totta kai voi olla tyytyväinen, että 3 pistettä saatiin tänään. Ja hyvä taistelu, niin kuin sanottu, että viimeksi Oulussa ei ole lähtenyt ja nyt saatiin taas 3 pistettä mukaan. No itsellesi 2 maalia viime lauantaina hattu siellä Raumalla. Maaleja alkanut tulla aika kovaa tahtia viime viikkoina. Tuntuuko susta itsestä, että pelaa tällä hetkellä ehkä sitä kauden parasta vaihetta? No sanotaan, että samanlaista kiekkoa on pelannut, että nyt on vaan tulosta alkanut syntyä enemmän. Paikkoja tulee paljon ja nyt on ainakin YVL tullut muutama hyvä osuma. Ja en tiedä, samanlaista peliä kuin ennenkin, mutta maaleja vaan tulee enemmän. Palveen kanssa, läänintaiteilijan kanssa aika hyvin yhteispeli tuntuu toimivan. No joo, toimii kyllä tosi hyvin ja ainakin siinä YVL, niin Oula heittää tosi hyvää lättyä siinä. Olisi voinut muutama enemmänkin tehdä nyt tässä viime peleissä, mutta hyvä, että näinkin paljon on tullut. Niin kyllä sitä nälkää näytti tänään lopussa olevan vielä sitä hatullista yrittää. No totta kai aina kun on 2 tehnyt, niin 3 haeta. No viimeiseksi vielä sä oot julistanut se NHL-draft-tavoitteen, mutta täytyy kysyä tämmöstä. Sulla on nyt 18 maalia. Barkovin ennätys, liiga-ennätys U18 kaudella, 21 maalia. Sä oot nyt kakkossijalla, niin otetaanko tosta loppukauden tavoite? No en tiedä, monta peliä on jäljellä, mutta toivotaan, että menee se yli sitten.
taisto pudotuspelipaikasta. Se on nyt tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa, että sitä viimeistä pudotuspelipaikkaa pitää hallussaan Jyväskylän JYP. Heillä on nyt kasassa 77 pistettä. Sport tulee perässä 8 pistettä jäljessä. Kalpa sijasta 10-11 pisteen päässä. Matemaattiset mahdollisuudet näillä kaikilla kolmella joukkueella saavuttaa tuo pudotuspelipaikka on. Mutta Sean, mitä sä arvioit? Vieläkö nämä kaikki kolme on tässä kisassa mukana? Tai lähinnä nyt ehkä Sport ja Kalpa? No, vaikeeta on. Jos mä ihan rehellisesti sanon, niin en näe, että kumpikaan tosta voi enää nousta. Se vaatisi sen, että ne voittaa ihan jokaisen pelin tästä lähtien, ja mä en ihan siihen jaksa uskoa. Aloitetaan Kalpasta, koska matemaattiset mahdollisuudet on, ja Kalpalla on ensi viikolla vastassa KK, Ilves ja TPS. Miten sä näet, miten Kalpan kannattaa tuohon tulevaan viikkoon nyt valmistautua? No ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin vaan niin kuin pelaa täysille ja uskoa siihen omaan hommaan. Totta kai parantaa pitää koko ajan, niin kuin esimerkiksi Kalpan pelissä. Me tiedetään, että siellä ne on niin kuin pitkään puhunut monesta jutusta, jota pitää parantaa. Eli semmoinen normaali keskittyminen ja kehittyminen joukkueena, niin se pitää jatkuu, vaikka ollaan ihan tässä niin kuin runkosarjan lopussa. Samoin pitää yrittää tietysti kans niinku nauttii tästä tilanteesta keväästä ja tolleen, mutta myös niinku tietyllä tapaa vähän unohtaa toi tilanne myös, koska se on aika stressaavaa. Ja jos mä olisin tässä näin niinku pelaajana nyt vastaamassa tähän kysymykseen, niin kyllähän mä uskoisin ihan loppuun asti, että on se mahdollisuus. Mutta nyt kun mä oon tässä asiantuntijana, niin mä oon vähän realistisempi, niin vaikeeta se on. Vaihdetaan sitten Vaasan Sporttiin, joka on taistellut tällä kaudella paljon. Hyviä taisteluja nähtiin siellä aikaisemmin, mutta nyt tuntuu, että se kone on hyytynyt. Se näkyy siinä 60 minuutissa, siellä saattaa tulla isojakin kuoppia. Millaisen huollon sun mielestä Sportin kone nyt tarvii tulevaan viikkoon? Siellä on vastassa Tappara ja Saipa. No joo, ei ole nekään helppoja. Just se on se yksi tappio, niin mä sanoisin, että Sport on oikeasti tuosta ulkona, mutta ja Tappara on pelannut erittäin vahvasti. Sport, niiden pitää pelaa niiden niinku sitä innokasta jääkiekkoa, mikä on ottanut ne niinku näinkin pitkälle tämän kauden aikana, että mun mielestä siellä on nyt ollut liian lepsu, eikä ollut semmoista taisteluilmettä, mitä Sportin pelaaminen oli silloin, kun heillä kulki oikein hyvin. Eikä pelikieltojakaan enää ole varaa oikeastaan ottaa. No sitten se JYP, joka pitää sitä kymppipaikkaa hallussaan. Tehnyt töitä jokaisessa pelissä todella paljon, laittanut kaiken likoon. Tiukkoja pelejä, ei ole tehnyt paljon maaleja, ei ole päästänyt paljon maaleja. Onko se JYP tehnyt omasta pelistään aika hankalaa? No ainakin hankalaa vastustajalle, että kyllähän ne, mun mielestä ne pelaa nyt ihan oikein, niin miten niiden pitää niiden omilla vahvuuksilla ja just se, että kun ne ei tule pärjää sillä, että ne menee johonkin peleihin tai voittaa maalikarkiloilla, vaan ne pitää puolustaa hyvin ja niin ne on tehnytkin ja silleen ne on voittanut näitä pelejä ja se on nyt ihan se tärkein juttu JYPin pelaamisessa. Sitten lähtee sen jälkeen vasta miettii niitä muita juttuja, muun muassa hyökkäyspelaamista tai maalintekopelaamista ja yrittää totta kai koko ajan parantaa sitä tässä, mutta se puolustuspelaaminen, minkä JYPillä on, niin se ei saa missään vaiheessa niin kuin poistua. No sanon vielä, mitä sä luulet, kun kaikki on laitettu peli joka ilta, aina kun sinne kaukaloon hypätään, niin miten se tulee näkymään sitten tästä eteenpäin? Väsähtääkö porukka? No ei, en kyllä sanoisi, että väsähtää. Että kyllä enemmän niin tuossa tilanteessa niin saa vaan enemmän energiaa, koska ne oikeasti tärkeät pelit, ne vaan lähenee. Niin mä ainakin koin silloin, kun mä pelasin, että sitä niin kuin jakso vaan paremmin ja paremmin. Ja sitten kun playoffit alkaa ja pelaa playoffeja, vaikka niitä pelejä on tosi tiheästi, niin se on niin hienoa hommaa pelata niitä pelejä, niin ei sitä edes mieti, että onko vähän väsynyt. No, ensi viikolla sitä pääsee sitten näyttämään. Siellä on ainakin Lukko ja Tappara vastassa. Mutta nyt kun puhutaan tästä taistosta pudotuspelipaikasta, niin se on sanon vielä,
jonkunlaiset terveiset näille kolmelle joukkueelle? Koska tässä nyt pelataan siitä, että saako keväällä pelata pitkään vai joutuuko aikaiselle kesälomalle, niin minkälaisella mielellä näihin peleihin kannattaa lähteä? No kyllä mä sanoisin, Sportilla ja Kalpalla on sama homma, eli uskoa pitää olla ihan loppuun asti. Ja se on, no se on se tärkein asia. Jypillä taas, niin mä en katsoisi ollenkaan alaspäin. Mä katsoisin vaan ylöspäin tässä vaiheessa ja mä yrittäisin ottaa niitä jengejä kiinni, koska ne on tullut jo noin lähelle. Kiitos, Sean. Tappara kohtasi tänään Hakametsässä Saipan, joka on ollut erinomaisessa vireessä. Ennen tämän illan ottelua he olivat voittaneet 6 pelistä 5. Mennään nyt katsoa, miten Hakametsässä tänä iltana oikein kävi. Hakametsässä näiden joukkueiden kauden viimeinen runkosarjan kohtaaminen. Ja Tappara on avauserässä maalin teossamme. 8-20. Juhani Jasu ohjaa velimatti Vittasmäen heiton sisään. Ja vaikka tuohimaa kuinka protestoija näyttää, videotarkistuksen jälkeen tämä maali hyväksytään. Toiseen erään. Ja Tappara iskee 2-0 33 minuutin kohdalla. Jan-Mikael Järvinen alustaa ja velimatti Vittasmäki kauden 3. maali ja Tappara 2-0 johtoon. Myös Kristian Kuuselalle syöttöpiste. Ja sitten erän loppuun 39-31. Tomas Saborski 3-0 Rauhala kemiläinen syöttäjä. Ja siinä on myöskin liigahistoriaa ensimmäinen joukkue pääsarjatasolla. 10 000 maalia täyteen ja sen 10 000 iskee siis täyteen Tomas Saborski. Kolmannessa erässä Tapparaa ei enää pysäytä mikään. Ensin 4-0 ajassa 46-36 taiteilee Tomas Saborski. Illan toinen maali Niko Ojamäelle syöttöpiste. Ja totta kai sitten vielä slovakki hyökkää ja Hatullinen tänään täyteen. 52-28 illan 3. maali kauden 14. Matti Järvinen, Niko Ojamäki syöttöpisteet. Kristian Heljanko kauden 4. peli ja Tappara voittaa 5-0. Näin täällä Hakametsässä ollaan jälkilöylyissä. Studio on varmasti purkanut aika paljon myöskin asioita illan aikana, mutta 5-0 taululla, oliks tää Peksi Tapparan täydellistä dominointia? Miten sä ton ottelun näit itse? No joo, ei se ihan alusta loppuun ollut, mutta siinä vaiheessa sit kun se ote Tapparalle siirtyi, niin ei he myöskään sitä päästänyt irti. Että 5-0 on sinänsä ihan oikeutettu tulos. Saipa oli siinä alussa ihan hyvin mukana, sen sanoi myöskin päävalmentaja Jukka Rautakorpi, mutta oliko vain niin, että Tappara pystyy tuota peliään kehittämään tämän illan aikana, vai mitä sä tuon homman näit? No ainakin jäi pois semmoiset turhat virheet ja pomputtelut tuossa noin, ja alkuun vähän oli läpiajoa ja unohtui miehiä maalille liikaa, ja ne saatiin sitten kitkettyä toiseen erään pois, ja toisesta erästä eteenpäin, niin tämä oli kyllä aika selkeästi Tappara hallintaa ja myös semmoista kypsää pelaamista, että ei yritetty mitään liikoja niissä paikoissa, kun ei tarvi. Aika hyvä viikko muutenkin Tapparalle, jos se hävisi ennen tätä viikkoa niin sanotusti kärkivastustajille sekä Kärpille että TPS:lle, niin tältä viikolta täysin 9 pistettä. Se on aika mukava potti taas tässä vaiheessa. No varmasti antaa semmoista työrauhaa pikkusen. Että tietysti heillekin tuli se tilanne eteen, kun muutama tappio tuli, että tavallaan alaspäinkin rupeaa pikkuhiljaa, ero kavenee ja sitten ylöspäin olisi kuitenkin halu päästä. Ja tämä antaa siihen pikkusen rauhaa, mutta ei se tuolla kopissa varmaan kauheasti mitään. Kyllä niin kuin Rautakorven puheistakin kuultiin, niin paljon on korjattavaa ja eteenpäin täytyy mennä ja se tähtäin on siellä keväällä. Timo Jutilan sanoen, eteenpäin pitää mennä. Pitää mennä myöskin vielä studioon. Siellä on nimittäin Tuomas Nyholm suhteellisen nälkäisenä jälleen liikkeellä, joten heitetään täältä Hakametsästä sinne. Nälkää riittää totta kai. Kysymys on se, että miksei kukaan koskaan mene taaksepäin? Miksi eteenpäin meneminen automaationa? Puhutaan siitä jossain metatason filosofiaohjelmassa. Käännetään katseita kohti Tapparaan. Heljanko nollapeli, mutta kuinka moni muistaa historian kirjoista sen päivän, kun tuli 10 000 maalia täyteen pääsarjatasolla. 10 000 Tapparalla. Aika hyvin, hei. Arska. Oh. Semmoinen määrä. Kyllä. Se on iso määrä maaleja. Siellä on matettu ja mikä se eka vuosi oli, kun se tehtiin? 49 taisi olla, koska TPK... Ai sä lähdet noin syvältä kaivaa. Niin, että kyllähän siinä on aikaa mennyt ja en nyt nähnyt tilassa, kukahan siinä on lähellä toisena. Kuka seuraavana rikkoo 10 000 raja? Varmaan Tepsi, onko Kärpät. Mutta hei, käydetään Saipaan vähän Sean katseita. Kärpät, selkeä tappio.
Tappara, vielä selkeämpi tappio. Voidaanko tästä viikonvaihteesta tehdä se johtopäätelmä, että Saipalla ei riitä näiden kärkijoukkojen haastamiseen? No kyllä mä melkein väittäisin niin, että ei riitä, niin kuin tulokset onkin osoittanut. Mutta joo, ei hirveän monella jengillä kyllä riitä. Niin piti just sanoa, että onko tämä selkeästi, niin kuin, jos aletaan playoffeja ja mennään playoffeja, onko tämä kahden korin niin kuin, systeemi, että tuo noin kärjessä ketä on ja niitä ei tuolta alhaat pystytä haastamaan, vaan noin isot tuolla ratkaisee hommansa se keskenään. Meillä on nyt tältä ollut, tämä vähän haiskahtaa. No nyt kun on katsottu näitä pelejä, KK on nyt pysty horjuttamaan kärppiä. Pystykö? off night. Mutta siis, mut pystyykö? No just peli kanssa kärppiä vastaan, ei asiaa. Nyt Saipa Tapparaa kärppiä vastaan, ei asiaa. Ja täältä rupeaa Lukko sen yhden sieltä ison voiton, missä mä väitän, että siinä onnistui Lukolla aika hyvin kaikki ja Kärpät ei ollut ihan parhaalla pelipäällä siellä Raumalla, missä 8-1 Lukko voitti, mutta se, että et 4-7. Se on paha. Mä sanoisin, että tuossa noin Saipan alapuolella oleva Jyppi on pahempi vastus tällä hetkellä noille kärkijengeille. Mielenkiintoisia avauksia, koska KK on mainittu, niin siirrymme lähetyksessä siihen vaiheeseen, jossa perataan KK ja kärppien välinen kohtaaminen. Kaikki ajattelee, että tämä on läpihuuto juttu. Paljastinko me jotain? Älä sitä välitä. Tässä Kouvolan lauantai-illan maalit. 1-0 toisella peliminuutilla. Kalle Valtola kauden 7. maali. Syöttöpisteet Kasperin Ojantakaselle sekä Ed Witkolle. Envitko onnistui KK:n toisen maalin tekemään ojassa. 3.55 syöttöpisteet Kim Strömberille sekä Kalle Valtolalle. KK onnistui avauserän lopussa vielä kertaalleen ottelun ainoalla ylivoimamaalilla Juha-Pekka Haataja. 3-0 kauden 13. maali Miikka Pitkänen, Andre Hakulinen syöttöpisteelle. Kärpien illan ainokaisen iski toisessa erässä. Puolivälin jälkeen Jussi Jokinen, aika 31-40 kauden toinen maali Jokiselle, Jani Hakanpää, Aleksi Mäkelä syöttöpisteelle. Jari Salminen lauantai-ilta Lumon areenalla, KK Kärpät, KK:lle voitto, 7 ottelun mittainen tappioputki katki. Ennen kaikkea onnittelut siitä, mutta miltä nyt tuntuu uran ensimmäinen voitto liigamaalissa ja vastassa vielä ylivoimainen sarjakärki Kärpät? No erittäin hyvältä, tässä on aika monta peliä niin pelattu ainakin omasta mielestä hyvin ja sit ei ole palkintoa tullut, ollaan hävitty jatkoajalla. Eilen hävittiin vikaseräs ja tänään sit sarjakärkeä vastaan palkinto, niin ehkä tämä nyt oli sit se ihan kliimaksi tästä. Minkälainen tämä kausi on sulle henkilökohtaisesti? Ollut nuorten SM-liigaa myös siellä todella hyviä otteita ja nyt liigassa, niin onko tavallaan peli periltä mennyt pelaaminen liigassa eteenpäin? Mitä itse tämän asian näet? Joo, on ehdottomasti liigassa. On se vähän vaikea tosta A-nuorten SM:stä eka tulla tuohon liigaan, että on se kuitenkin sen verran parempi liiga. Vähän totuttelu ja nyt kun on päässyt näitä pelejä pelaamaan, niin ehdottomasti on peliltä eteenpäin. Kotkasta olet lähtöisin Kotkan Titanien kasvatti ja sitten sieltä totta kai lähiseudulta tänne Kouvolaan, niin miltä tämmöinen ilta tuntuu, kuinka paljon tämä niinku luo boostia eteenpäin? No tosi paljon, että näkee, että niinku pystyy toimimaan voittamaan maalivahtiin ja auttaa tosi paljon jatkossakin. Tästä vaan eteenpäin. Meinas nuori mies vähän tuulettaa siinä. Mikä te tuulettaa, kun sarjakärki kaatuu, niin sehän on aika hyvä fiilis ilman muuta, että tolta se näyttää, kun nousee kädet kohti kattoa. Okei, tässä vaiheessa muistutetaan teitä, hyvät katsojat, että liigan lisäksi on tarjolla monenlaista muutakin jääkiekkoviihdykettä. All Stars Passi, ai että mikäkö se semmonen on? No se on semmonen tuote, jolla näkee esimerkiksi tänä viikonloppuna erittäin hyviä NHL-pelejä, Washington Capitals vastaan Rangersia ja muutakin hyvää sieltä löytyy. Toimikaa asianmukaisesti, hoitakaa itsellenne All Stars Passi. Sitten vasta on varaa nukkua ja mennä eteenpäin, jos tähän Timo Jutilan legendaariseen lausuntoon viitataan. Tämän illan osalta tulossarja näyttää 6 ottelun illan osalta seuraavanlaiselta. Jos kohtaan muistettava, että 2 peliä on vielä kesken. 4 on päättynyt. Aika selkeisiin lukemiin HPK Jyppiä lukuun ottamatta. TPS Kalpa tuossa varmaan on kriittisin tulos.
siinä mielessä, että Kalpa tuli käytännössä pelanneeksi itsensä ulos pudotuspelispekulaatioista. Mitäkö minä oikein tässä puhun? No sen teille paljastaa sarjataulukko. Ero on kasvanut aika lailla suureksi tuolla Jypin ja Sportin sekä Kalpan välillä. Mutta sitten kun katsotaan tuonne sarjataulukossa ylöspäin, hyvät herrat Vallin ja Bergenheim, HPK, Lukko, Pelicans ja IFK. Siinä on ne joukkueet, jotka ratkoo nyt ton kotiedun, ja se seiskapaikkakin on yllättävän tärkeä. Arska, mitä sä arvelet, mikä joukkue tuosta päätyy pullahtamaan ulos topkutosesta? Nyt on veikkauksen paikka. Nyt kun on veikkauksen paikka. Ja tää muistetaan, jos menee väärin. No niin, sanotaan, että 7-2 tossa varmasti jää Pelicans. Aika jännittävä. Mitä sanois John? Mä sanoisin, että HPK, ja koska niillä on niitä loukkaantumisia valitettavasti. Okei. Ja mitenkä tähän lopputulemaan kenties sitten päästään? No sen teille kertovat tulevat ottelut. Tältä se näyttää. Tiistaina Jyp Lukko. Aika mukavat panokset. Jypi nimittäin kyttää sarjataulukossa paikkaa ylöspäin. Keskiviikkona heilahtaakin sitten oikein huolella. Ja sehän tarkoittaa selkeätä. Liigalive 360 iltaa. Kyllä tota löytyy Kalpalle vielä pientä oljenkortta, jos nyt oikein haluaa rutistaa, mutta Tappara Sport, TPS Pelicans, hyvää materiaalia tarjolla. Mitä sanotte herrat, huomisen otsikko olisi vielä jäljellä, kun tällä illalla ruvetaan miettimään lopputulemaa. Ja se tulee Jypin kautta. Käytännössä varmisti itsellensä paikan pudotuspeleissä. Sean, onko liikaa sanottu? Ei. Ari Vallin, onko liikaa sanottu? Se on faktaa. Se on faktaa, okei. Okay. Aika jyrkkien linjausten jälkeen on aika kiittää teitä, hyvät katsojat, tästä illasta. Kiittää Arskaa, kiittää Seania. Liiga-ilta päättyy. Ja sitten ensi viikolla taistellaan, muistakaa myös liigaviikko-ohjelma. Hei hei! Instabank. Raha-asioiden ketterä säästö- ja luottopankki. Instabank.fi.